näitä tämmöisiä. Kiitos Jumalalle. Kuinka moni on hyvällä tuulella, että tulit tänään seurakuntaan? Halleluja. Sitä paitsi ystävät rakkaat, mä oon ruvennut vähän vierastamaan tämmöistä käsitettä tulla seurakuntaan. Me ollaan seurakunta. Halleluja, ei seurakuntaan tulla ja mennä, me olemme seurakunta. Uskovat ihmiset ovat seurakunta, siis Kristuksen ruumis, uudesti syntyneet ylhäältä. He ovat Jumalan seurakunta maan päällä ja sen takia niin et sä lähde maanantaina pois seurakunnasta. Sä olet osa seurakuntaa maanantaisin, tiistaisin, keskiviikkoisin, torstaisin, perjantaisin, lauantaisin ja jopa sunnuntaisin. Halleluja. Tämä ei ole mitään sunnuntai-kristillisyyttä, vaan tämä on elämää avoimen taivaan alla. Jeesuksen Kristuksen täytetyn työn tähden hänen armossaan. Halleluja, eikö niin? Amen. Ja sen takia niin se on hienoa kokoontua tällä tavalla sunnuntaina ja Raamatussa myöskin kokoonnuttiin tiettyinä päivinä, ei se ollut huono asia, mutta apostolien teossa kerrotaan meille, että sitten he jatkoivat kodeissa siihen, mihinkä pyhäkössä jäätiin. Jatkoivat kodeissa siitä eteenpäin ja mursivat leipää ja pysyivät opetuksessa ja rukouksessa ja yhteydessä. Äärimmäisen tärkeää, että me ymmärretään Jumalan kanssa se, että me ei olla pelkästään yhtenä päivänä uskossa, eikö niin? Että ollaan niin kuin uskossa ihan koko aika. Ja se on tietysti, jokainen elää sillä omalla paikallansa, mutta uskoelämä voi parhaimmillaan olla ihan mahtavaa, mutta haastavimmillaan se voi olla aika raskastakin. Kuinka moni on kokenut, että joskus voi olla no niin, rehellisyyttä. Mä oon kuule ystävä saanut nyt viime aikoina semmoisia aika vahvoja asioita puhuttavakseni. Viimeksi kun mä olin tässä, niin mä puhuin siitä, kuinka meillä tulisi olla hiljainen ja nöyrä sydän. Ottaa Jeesuksesta mallia, ja kuinka hän sanoi, että ottakaa minusta mallia, että minulla olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Sitten sama Jeesus kuitenkin meni ja kaato pöydät ja huito kuin heikkopäinen siellä temppelissä. Ei se tarkoittanut, että hän oli hiljainen niin kuin olemukseltansa, vaan se tarkoitti sitä, että hän oli hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Jumalan edessä, Herra, sinä tiedät kaiken, minä en tiedä mitään. Minä olen pieni, sinä olet suuri. Sinä tiedät, minä en tiedä. Sinä opetat ja minä opiskelen. Halleluja, että se ei ole niin kuin sillä päin missään kohdassa, että me alamme opettaa Jumalaa. Siis eihän meistä kukaan sitä niin kuin tarkoituksella tee, mutta huomaa esimerkiksi meidän rukouskokous. Herra, mene sinne, Herra, tule tänne, niin kuin hän olisi väärässä paikassa. Että meidän tarvitsisi niin hänelle sanoa, että mihin mennä ja mihin tulla. Minun mielestäni se on niinpä, että hän sanoo meille, mihinkä me mennään ja mihinkä me tullaan. Halleluja, se on niin kuin se oikea järjestys ja sen takia se sydämen alamaisuus, mistä viimeksi puhuttiin, niin jos sä haluat kasvaa uskossa kaikki päivät elämän loppuun saakka, että se ei ole semmoinen niin kuin kananlento, vaan että se olisi niin kuin kotkanlento. Halleluja, kotka pystyy lentämään yhdellä räpäytyksellä 16 kilometriä. Siis se ei näe paljon vaivaa lentääkseen, vaan se katsoo virtaukset ja heittäytyy virtaukseen ja räpäyttää kerran ja sitten hän liitää. Virtaukset kantavat. Halleluja, kiitos Herran. Kana on taas semmoinen, että valtava ponnistus ja 3 metriä ja alas. Hirveä määrä hommaa ja työtä ja räpistystä ja kaikenlaista ja sitten tullaan alas niin, että heilahti. Kumpi sinä haluat olla, kotka vai kana? Halleluja, kotka lentää, kotka liitää ja sitten kotka menee korkealle paikalle, kun sulkasato tulee. Hän menee korkealle paikalle ja odottaa siellä, että sulat tippuu. Ei se edes yritä lentoon silloin, kun ei sulkia. Kun sulat harmaantuu, ne alkaa tippua, niin röyhistelee tällä tavalla, että ne tippuu siitä kaikki pois, vanhat sulat, ja odottaa, että uudet sulat kasvaa. Ja sitten kun uudet sulat kasvaa, ne lähtee taas. Samoin kotkalla uudistuu myös nokka. Se on aika mielenkiintoista, että kotka on sellainen lintu, että se luo niin kuin vanhan nokkansakin pois ja sieltä tulee alta uusi nokka. Ja silloin kun tämä vaihe on menossa, niin ei se pyri saalistamaan. Odottaa niin kauan, että uusi nokka on kasvanut ja sitten vasta mennään. Halleluja. Ihan samalla tavalla me uskovina ihmisinä, meillä on erilaisia tilanteita ja vaiheita meidän elämässä, mutta jos sä haluat olla kotka, niin silloin kun on sulkasato, niin ei muuta kuin röyhistelet ja annat niiden tippua, ja vasta kun uudet sulat kasvaa, niin sitten lennetään, eikö niin? Halleluja, kiitos Herralle. Mutta nyt ystävä, mä oon saanut taas voin sanoa, että itselleni todella haastavan puheenaiheen. Siis todella Jumala on alkanut, ainakin minun kohdalla on käynyt näin, että hän on alkanut haastamaan sillä tavalla, että asioita, joita tietyllä lailla sä tiedät niiden olemassaolon ja sä löydät ne Raamatusta ja sä näet Jumalan ihmisten elämässä tiettyjä asioita, mutta sitten ne on sellaisia tabuja, ettei niistä puhuta. Ei näistä kuulu, että kunnon uskova on niin kuin James Bond.
että se lähtee kaupassa käymään, siis maitokaupassa ostamassa 2 litraa maitoa, niin agentteja hyökkää sen kimppuun, niin se antaa niille kyytiä siinä matkalla ja parit köriläiset ja paholaiset ja muut ja heittelee ne. Ja sitten kun se tulee paikan päälle, niin ei se edes mainitse, mitä matkalla tapahtuu. Että olipa tässä parit taistelut, mutta hei säkä, halleluja, kiitos Herralle. Tästä mennään. Nyt on tullut aika myös mainita siitä, missä mennään. Halleluja. Muuten ihmiset ei tule koskaan tietoiseksi siitä, missä oikeasti niitä voittoja saadaan. Mä oon katsonut joskus, kun joku oikein saarnaa vapaudessa, siis semmoinen ihminen, joka on Jumala vapauttanut ja hän on omassa tehtävässänsä, niin oi että kun se on vapaa ja se on villi ja se lentää ja se hyppii ja halleluja, kiitos Herralle. Mutta tiedättekö te ystävät, mitä mä näen, kun mä katson eturivistä tai siitä, kun mä seuraan sitä tilannetta? Niin mä näen ja mä oon kiitollinen hänen kanssansa. Kiitos Jeesus, mahtava vapaus. Kiitos Herra tuosta palvelijasta. Mutta samanaikaisesti mä tiedostan täällä, että Herra voi niitä päiviä, missä tuo vapaus on valmistettu. Voi niitä tilanteita, mistä tämä kaveri on käynyt läpi, että se on mahdollista, että hän on tällä tavalla vapaa. Voi niitä vaiheita, mistä ei koskaan puhuta, mutta mitä siellä taustalla on ollut vaikuttamassa, että tämä kaveri voi olla sillä paikalla, missä hän nyt on. Se on tässä salaisen agentin kauppamatka. Että ei kerrota, mitä sillä kauppamatkalla tapahtuu, tullaan vaan ja julistetaan se voitto, eikö niin? Yksi isoista sellaista asioista, Herra, auta minua tässä. Kiitos Herra, että autat minua julistamaan tämän, niin kuin sä oot mun sydämelle sen puhunut. Niin tänään mä ajattelin puhua sulle näin valoisasta asiasta kuin ahdistus. Eikö se ole valtavan positiivinen ja hieno sanoma, tämmöinen kuin ahdistus? Että kun Raamatussa puhutaan aika paljon ahdistuksesta, ja mä oon tullut omassa elämässäni semmoiseen välipäätökseen, sanon välipäätökseen sen takia, koska Jumalalla on aina oikeus muuttaa minun mielipidettäni. Mutta välipäätökseen tässä vaiheessa, niin isoin osa ahdistuksesta johtuu omasta itsepäisyydestä. niin, suurin osa johtuu siitä, että en suoraan osaa hypätä siihen, mitä Jumala ajattelee, vaan mä inhimillisesti ajattelen niin kuin ihminen ajattelee ja omien riippuen siitä, mihinkä asti Jumala on saanut minun luonnettani muokata, niin omien itsepäisyyksieni kanssa saan aikaiseksi sen, että mun elämässäni on monenlaista hidastetta ja monenlaista ahdistusta ja monenlaista asiaa. Mutta käy mun kanssa nyt katsomaan Raamatusta joitakin asioita. Tämä on nyt semmoinen juttu, että mä tarvitsen todella Jumalan apua tässä. Kun viimeksi mä puhuin siitä hiljaisesta ja nöyrästä sydämestä, niin mä uskon, että tämä on nyt niin kuin jatko-osa sille asialle, että kuinka jos sä haluat kasvaa Herrassa ja pysyä nuhteettomana, pyhänä, Jumalan lapsena, pysyä Jumalan parhaassa mahdollisessa, niin ensimmäinen edellytys oli se, että sulla on hiljainen ja nöyrä sydän. Nöyryys Jumalan edessä tuo rohkeuden ihmisten edessä. Nöyryys Jumalan edessä tuo rohkeuden myös yhteiskunnan edessä. Nöyryys, jos sä pelkäät Jumalaa oikealla tavalla, niin sun ei tarvitse pelätä ketään eikä mitään muuta. Halleluja! Jos sä oikealla tavalla, siis Jumalan pelko uudessa liitossa, mä haluan nyt sanoa sulle, että me ollaan niin kuin samalla kanavalla tai tuoda sut sille kanavalle, miten minä näen tätä asiaa, että me pystytään jakamaan joitakin asioita. Jumalan pelko uudessa liitossa on syvää kunnioitusta häntä kohtaan. Syvää kunnioitusta sitä työtä kohtaan, minkä hän on tehnyt meidän puolestamme. Syvää kunnioitusta sitä kohtaan, rakkautta kohtaan. Hänen hyvyytensä saa uudessa liitossa meidät kunnioittamaan häntä. Halleluja. Ja jos se kunnioitus saa mennä niin kuin Jumala haluaa tänne ihan perille saakka, niin että se tulee sydämestä se kunnioitus häntä kohtaan, niin se on valtava turva meidän elämässä. Koska sellainen, joka kunnioittaa, niin haluaa tehdä kaikessa sen, mitä Jumala odottaa. Mihinkä hän ohjaa, mitä hänen sanansa sanoo. Haluaa elää. Eri asia, onnistuuko siinä aina? Ei, kukaan meistä ei ole täydellinen, ei onnistu aina, mutta halu siihen on sydämessä. Tahto elää niin kuin Jumala haluaa meidän vanhurskaudessa vaeltavan. Niin tähän tarvitaan sellainen sydän, joka ei ylpisty ei missään vaiheessa. Sydän, joka on nöyrä ja nöyrtyy nöyrtymistä. Mooseksestakin sanottiin jo vanhassa liitossa, että hän oli nöyrin mies maan päällä. Silti hän sanoo, kuuntele taivas ja kuuntele maa, nyt minä puhun. Ajattele sitä, nöyrin mies maan päällä. Nyt kuuntele taivas.
ja kuuntele maa. Nyt minä puhun. Se nöyrä sydän on niin kuin, se on elinehto, jos haluaa olla hengellisesti elossa. Heti jos semmoinen kovuus tai semmoinen pääsee meidän sydämeen, niin herkkyys häipyy. Ja kun herkkyys häipyy, niin me ei enää osata seurata Pyhän Hengen johdatusta. Ja tilalle astuu, tiedättekö te kuka? Ding dong! Kuka siellä? Risto Rutiini. Kun herkkyys häipyy sydämestä, niin rutiini tulee tilalle. Ja sitten me pyöritään, on näitä tehty, on näitä soitettu, on näitä puhuttu, on näitä laulettu, on tässä kuule seisty. Ja sitten vetää rutiinilla. Vasemmalla kädellä, mikä otetaan takataskusta? Otetaan se viime lauantainen saarna. Tiedättekö te minkä takia, kun uskonnon tunnilla pikkupoika oli siellä ja kuunteli opettajansa, niin sitten kun siellä tuli kysymys, että miksi tässä Isä meidän rukouksessa sanotaan, anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Miksi sinä sanotaan niin? Niin närevä poika toisesta rivistä, että meillä olisi joka päivä tuoretta leipää. Että ei niin kuin viikon vanhoilla leivillä mentäisi, vaan että meillä olisi joka päivä tuoretta leipää. Halleluja. Jos haluat syödä joka päivä tuoretta leipää, se nöyrä sydän on se ehto sille asialle. Ja siinä pysyminen. Kolossalaiskirjeen 2. luku jae 6 sanoo tällä tavalla, halleluja, että niin kuin olette vastaan ottaneet Herran, niin vaeltakaa hänessä. Niin kuin olette vastaan ottaneet Herran, niin vaeltakaa hänessä. Kun sä tulit Jeesuksen luokse, niin mitä sulla oli antaa? Ei yhtään mitään. Kun mä tulin Jeesuksen luokse, niin mulla ei ole antaa mitään muuta kuin repullinen pilalle elettyä elämää. Kaikki asiat sekaisin, syntiä täynnänsä, pimeys saartanut koko elämän, niin mä tulin Jeesukselle luokse ja sanoin, että Herra, minä en ole yhtään mitään, jos mä tämmöisenä kelpaan, niin minä tulen. Niin hän sanoi, kyllä kelpaat. Totisesti sinä kelpaat just noin. Ja just tommosena sä kelpaat. Niin nyt tässä kohtaa Raamattu kehottaa meitä jatkamaan samalla tavalla. Elämään tässä asetelmassa. Herra, minä en edelleenkään ole mitään, sinä olet kaikki. Kyllä minä tiedän, että minä olen vanhurskas pyhä, Jumalan sotaurho, hänen armostansa, halleluja, vapautettu, hänen verellänsä putipuhtaaksi pesty. Amen! Kristuksen jalo sotamies. Mutta sydämessä tulee jatkuvasti pysyä se vain ja yksin armosta. Se on sinun työtäsi, sinä teit sen, minä en tehnyt sitä, sinä teit sen. Kiitos Herra, kiitos, että annat yhden päivän lisää minun armosta. Seistä tällä paikalla, amen. Hiljainen ja nöyrä sydän on sellainen, joka on jatkuvasti valmis ottamaan ohjeita vastaan ja oppimaan Herralta. Siinä ei ole Risto Rutiinille tilaa. Siinä ei ole Risto Rutiinille ollenkaan, että mennään samalla lailla kuin eilen. Herra sanoo, että ei mennä. Ei mennä, kun mennään ihan eri lailla kuin eilen. Tänään mennään kirkkaudesta kirkkauteen. Ja nyt yksi niistä asioista, mitä Jumala, mä sanon näin, minkä Jumala kääntää voitoksi ja oman valtakuntansa hyväksi viedäkseen meitä kirkkaudesta kirkkauteen on ahdistus. Mun on nyt julistettava tämä asia ja Herra auttaa mua siinä sillä tavalla, että sä ymmärrät ja näet sen, että minä en kuulu siihen puolueeseen, joka sanoo, että kärsi, kirkkaamman kruunun saat. Eikä kärsimys ole elämän, niin kuin, että nyt kerta kaikkiaan tämä mahtava, suuri kärsimys tuli meidän osaksemme. Ja jos Herra kouluttaisi omiansa esimerkiksi sairauden tai tämmöisen kautta, niin mä voin sanoa, että mä olen niin paljon paksupäinen kaveri, että mä olisin Tampereen yliopistollisen keskussairaalan letkuissa ollut viimeiset 10 vuotta koko ajan. Jos Herra kouluttaisi sillä tavalla. Tosiasia, ja sitten mä oon kuullut näitä todistuksia, että nyt minua viedään taas täällä ambulanssissa sen vierustoverin takia, joka sillä sairaalassa odottaa minua. Niin ystävät rakkaat, ootko sä varma, että ei hän olisi siellä sairaalassa ilman ambulanssiakin? Että josko hän on siellä valmiina odottamassa, kun vaan joku tulisi. Että jos ymmärtäisi mennä omilla jaloilla, niin ei tarvitse mennä ambulanssilla. Amen. Niin kuin, ootko sä ihan varma siitä, että se oli niin kuin. Ja sitten mikä estää meitä, niin kuin se, että mä muistan lapsena, kun oli paha mahatauti. Siis oikein, kun munuaisiin asti koskee, kun oksentaa, semmoinen oikein hirveä mahatauti. Niin mä muistan, kun mä pikkupoikana rukoilin, jos sinä minut tästä pelastat, niin minä annan koko elämäni sinulle. Se oli vaan mahatauti. Mutta mahatauti on omiaan avaamaan minun venttiilit, Herra, auta. Auta, hyvänen aika, että ei tästä tule mitään, että niin kamala. Niin.
Jos mä ymmärtäisin olla kiitollinen ja yhteydessä Herraan silloin, kun on hyvät päivät, ne ei välttämättä olisi niin montaa mahatautia. Amen. niin tämä ahdistusasia, Paavali sanoo siellä, että Galatalaiskirjeessä ja hän sanoo monissa muissakin paikoissa, Kolossalaiskirjeen 1. luvussa, että mikä vielä puuttuu Kristuksen ahdistuksista, sen minä täytän lihassani, halleluja, palvellakseni seurakuntaa. Halleluja, että hänen tahtonsa pääsisi tapahtumaan. Minä otan sen mielelläni vastaan, mikä vielä puuttuu Kristuksen ahdistuksesta, otan sen mielelläni vastaan, koska tiedän jo sen tullessa, että Jumala tekee tästä jotakin hyvää. Halleluja, salliessaan koetuksen hän on jo valmistanut siitä poispääsyn. Se ei ole sillä tavalla, että Jumala kutsuu omia lapsiansa, tule tänne minun tyköni, oi minä niin rakastan koko maailmaa, syntiset tulkaa minun tyköni. Ja sitten kun ne tulee, niin nyt äkkiä ovi kiinni ja naulapyssyllä ja nyt aletaan ahdistamaan. Että ahdistuksesta ahdistukseen ja nyt minä vien kriisistä kriisiin ja ahdistuksesta ahdistukseen. Niin kuin sanoin tuossa alussa, niin iso määrä kriisistä ja ahdistuksesta johtuu juuri siitä, että me itse olemme keskeneräisiä. Ja se ajaa meidät, se oma keskeneräisyys ajaa meidät siihen tilanteeseen, että joskus vähän ahdistaa. Käännä mun kanssa roomalaiskirjeeseen ja 5. lukuun. Luetaan sieltä roomalaiskirjeen 5. luvusta jakeesta 1. Koska me siis olemme uskosta vanhurskaiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta myös olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me nyt olemme. Ja meidän kerskauksemme on Jumalan kirkkauden toivo. Halleluja. Nyt kun me ollaan uskosta vanhurskaiksi tulleet, tarkoittaa sitä, että kun me uskotaan Jeesuksen ristiin, Jeesuksen uhri on riittävä, uhrikaritse, joka oli täydellinen, hän uhrautui meidän edestämme. Ja kun me uskomme tuohon uhriin, niin Jumala julistaa meidät vanhurskaaksi. Sanotko amen? Halleluja, sä olet vanhurskas, joka tarkoittaa oikeamielistä, syyttömäksi julistettu Jumala edessä, ei omista ansioista, vaan hänen armonsa tähden. Jeesuksen ristin tähden, Jeesuksen täytetyn työn tähden, hän otti meidän syyllisyytemme, että me oltaisiin syyttömät. Amen. Hän kantoi meidän syntimme, että me oltaisiin vanhurskaat. Hän otti päällensä meidän sairautemme, että me voitaisiin parantua. Hän kärsi meidän puolestamme, että me voitaisiin olla vapaat. Amen. Halleluja, hän otti kahleet päällensä, että sinä voisit vapautua kaikista kahleista. Ja Jeesus kärsi ristillä riittävästi, sanotko aamen? Halleluja, meidän jokaisen edestä. Ja hän tuli sijaiskärsijäksi, ei kanssakärsijäksi. Se on tärkeää nähdä tämä. Hän kärsi meidän paikallamme, meidän sijastamme, että me voitaisiin vapautua. Ja tämä on evankeliumin perusta, mistä tässä puhutaan roomalaiskirjeen 5. luvussa. Me ollaan uskosta vanhurskaiksi tultu ja päästy sisälle tähän armoon. Astuttu sisään ovesta, ristinmuotoisesta ovesta, ja sinne jäi vanha elämä toiselle puolelle oveen, sinne jäi syntinen minä sinne toiselle puolelle oveen, sinne jäi vanha aadamillinen luonto toiselle puolelle oveen, sinne jäi kaikki se, mikä ei kelvannut Jumalalle, niin me mahduttiin siitä ristinmuotoisesta ovesta just ja just. Sanotaanko näin, että se on niin kuin hengenmentävä reikä. Se on niin kuin hengenmentävä aukko, ja me astuttiin sitä ristimuotoista aukosta sisälle. Plumpsis, just mahduin sisälle ja nyt mä olen sellaisessa paikassa, mitä kutsutaan armo. Halleluja, hänen armonsa. Täällä virtaa hänen vanhurskautensa, hänen vapautensa, hänen ilonsa, hänen pyhyytensä, hänen hyvyytensä. Amen. Ja me ollaan niin kuin vastaanottajat ja se riippuu siitä, että jos me otetaan niin kuin mieleuudistus vastaan ja uskotaan, mitä Jumala sanassa meistä sanoo, niin pyhitys lähtee käyntiin, jolloin meistä tulee sitä, mitä tämä armo on meille antanut. Kuinka moni pystyy seuraamaan, mitä mä tarkoitan? Nyt tämä roomalaiskirjeen kohta, me ollaan päästy sisälle armoon, uskon kautta, halleluja, Jeesuksen Kristuksen ristiin, täytetyn työn kautta ollaan päästy sisälle armoon, jossa taivas on auki 24/7, sen tähden mitä Jeesus teki, ei sen tähden mitä sinä olet tehnyt tai jättänyt tekemättä, amen. Jeesus teki kaiken valmiiksi, että me plumpsahdettiin, synnyttiin uudesti ylhäältä hänen armoonsa, jossa taivas on auki 24/7.
Ja mistä me nyt kerskataan? Me kerskaamme Jumalan kirkkauden toivo. Mulla on se toivo elämässä, että Jumalan kirkkaus tänään ilmestyy ja voimallisemmin kuin eilen. Mulla on se toivo, että jotakin voimallista tapahtuu. Se oli väkevää, kun yksi Jumalan mies sanoi aina, aloitti kokoukset, että sanopas vierustoverille, että jotakin hyvää tapahtuu sinulle tänään. Halleluja, jotakin hyvää tapahtuu. Silloin kun mennään Jumalan kanssa, niin toivo on yhtä kuin positiivinen perusodotus Jumalan ilmestymisestä. Positiivinen perusodotus, jotain hyvää Jumalalta sataa minun pellolleni tänään, eikö niin? Ja sen lisäksi, kun me kerskaamme, tämä oli niin oikein kerskaus, toinen mistä sanotaan, että meidän tulisi kerskata, niin on Herra. Halleluja, me kerskaamme Herrasta. Halleluja, kukaan meistä ei kerskaa omasta itsestään, eikä halua kerskata omasta itsestään. Minä tein sitä, minä tein tätä, vaan me kerskaamme Herrasta, Jeesuksesta, Kristuksesta. Hän on suuri, hän teki, hän on voimallinen ja hän on ihmeiden tekijä tänäänkin. Halleluja. Ja sitten se seuraava asia. Me kerskaamme kirkkauden toivosta ja siitä, että Jumalan kirkkaus ilmestyy meidän elämässä. Ja sen lisäksi ei ainoastaan se, vaan meidän kerskauksena ovat myös ahdistukset. Ajattele nyt. Jumalan suuruus ja armo voi käydä niin suureksi ihmisten elämässä, että meidän kerskauksemme ovat myös ahdistukset, sillä me tiedämme, että ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä, mutta kärsivällisyys koettelemusten kestämistä ja koettelemuksen kestäminen toivoa. Jälleen lisää toivoa. Ja toivo ei saata häpeään, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämemme Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Sanotko aamen? Halleluja. Sulta ei siis puutu rakkautta, sun Jumalan rakkaus on vuodatettu sinun sydämeesi Pyhän Hengen kautta ja me voidaan ottaa sitä vastaan enemmän ja enemmän. Amen. Ja täyttyä siitä. Mutta tämä ahdistuksien kerskaaminen, se armo ja se Jumalan voima voi käydä meidän elämässä niin suureksi, ja me voidaan päästä siihen sillä tavalla käsiksi, halleluja, että kun Jeesuksesta tulee suuri, niin silloin niin kuin ahdistuksetkin, mitkä meidän elämään tulee, niin me jo nähdään niiden tullessa, että Jumala kääntää näistä voiton minulle ja kaikille muille, jotka on ympärillä. Että voisi niin kuin päästä sellaiseen tilaan Jumalan kanssa, että voi ruveta kerskaamaan ahdistuksesta. Millä tavalla me voitaisiin kerskata ahdistuksesta? Ensimmäinen asia tässä jutussa on se, että meidän tulisi olla rehellisiä sille, että niitä on. Haasteita riittää tässä ajassa. Jeesus sanoi, että täällä maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa turvallisella mielellä, minä olen voittanut maailman. Amen. Halleluja. Täällä maailmassa yksi asia, mitä Jumala odottaa seurakunnaltaan, on rehellisyys. Tämä on nyt jatkumoa sille, mitä mä viimeksi sanoin siitä, että joskus kun sydämen asetelmat omassa elämässä, mun palvelustehtävässä, niin mä en tiedä, miten sä pystyt tätä soveltamaan sun omaa elämään, mutta mulla oli semmoinen vaihe, kun mä viimeksi sanoin siitä, että mulla oli semmoinen vaihe, että mä puhuin Kristuksen jalo sotamies, sota vanhurskauden haarniskan, Jumalan pelastuksen kypärän, uskon kilven, hengen miekan, alttiuden kengät, totuuden vyön päälle aina, halleluja. Kiitos Herralle, mä olen vanhurskas ja pyhä, amen. Ja sitten kun se vanhurskauden haarniska oli mun päällä, niin sitten mä menin ylistiä Herraa ja otin niin kuin ennen kokouksia, niin otin voiton kaikesta vihollisen voimista. Ja Jeesuksen nimessä täältä tulee Kristuksen jalo sotamies ja mä vedän hengen miekalla ja ajan kaikki ulos, amen. Eikö se ole mahtava asetelma? Mutta sitten sillä rukoushetkessä yhtäkkiä Jumalan Pyhä Henki yritti puhua minulle. Pyhä Henki alkoi puhua, että Kari, että se on mahtavaa ja toi armo, mikä sun elämässä vaikuttaa, on hieno juttu, mutta tota sydäntä pitäisi vähän. Ja tiedättekö te, mitä mä sanoin? Nyt hiljaa, minä olen Kristuksessa pyhä, halleluja! Että se niin kuin saattaa tulla tällaiseksi esteeksi jopa meidän eteenpäin menemiselle tämä asia. Et silloin kun Jumalan Pyhä Henki alkaa puhua, niin hänen edessään hän odottaa meiltä rehellisyyttä.
Hänen edessään, kun sä uskallat olla rehellinen, sellainen kuin sä oikeasti olet. Tiedätkö sä, miten huvittavaa se on, kun Jumala on joskus näyttänyt mulle semmoisen kuvan minusta itsestäni rukoilemassa. Hän niin kuin näytti hänen näkövinkkelissä, että miltä se näyttää. Kun hän odotti sydämen yhteyttä minun kanssani ja odotti sitä, että mä olisin oikeasti jakanut, että mitä mun päivässä on tänään menossa, niin mä menin hänen eteensä tällä tavalla. Herra, sä oot suuri. Herra, sä oot ihmeellinen. Herra, sä oot niin mahtava. Hän katsoi tätä, voi lopeta nyt. Sitten vielä kamalampaa on se, että meillä on sellainen sunnuntai-naamari, mikä me ollaan vedetty päälle. Halleluja! Mä oon rukoillut sun puolesta. Ja sisällä kaikki rakkikoirat. Se on tuossa päällä ja se on opeteltu semmoinen maneeri, semmoinen tällainen meillä kuuluu seurakunnassa käyttäytyä. Ja sitten ollaan niin olevinaan se asian kanssa. Jumala odottaa omalta kansaltansa rehellisyyttä. Ja jos sulla on huono päivä ja sulla on tullut ahdistus aamulla ja sä koet, että ei hyvänen aika, että tää on nyt jotakin muuta ja mua ottaa päähän, oli tappelu tuossa puolison kanssa tai jotakin muuta, vaikeuksia lasten kanssa tai työpaikalla kahnausta ja kipinät lensi, niin ei Jumala odota sulta, että halleluja, voi kun on kivaa, että olipas vähän tapeltua vaimon kanssa, oi että kun ihanaa. Ei hän odota, vaan hän odottaa sitä, että sä menet ja sanot, että nyt Herra, mua ottaa päähän ja mä odotan vastauksia tähän asiaan. Amen. Se on rehellisyyttä ja hän kestää sen. Hän on kaikkivaltainen, eikä hän tarvitse, oi meidän pyhä suumme. Minä tulen ja rukoilen minun pyhät puheeni. Herra näkee sydämeen koko ajan. Se on niin kuin ihan turha mitään semmoista teatteria hänen eteensä. Herra, me teemme sitä, Herra. Yksi kerta se on niin väkevästi jäänyt tänne se tapahtuma, mikä tapahtui Hervannassa. Mä menin siinä varmaan, mun kengänjäljet kului siihen lattiaan, kun mä siinä menin ja paahasin. Ja kiitos Jeesus, halleluja, me ylistämme sinua, me koroitamme sinua, palvomme sinua. Kiitos Herra, sinä olet suuri. Niin yhtäkkiä mä koin, kuinka Jeesus laskeutui sinne lavalle. Ja hän seisoi niin kuin kädet puuskassa sillä lavalla. Tällä katteli, mitä tapahtuu. Mä ajattelin, ei vitsit, että Jeesus on täällä. Nyt on jotakin, että Jeesus on meidän keskellä. Sitten mä ajattelin, no mitä mä nyt teen? Mitä hyvän aika? No mä ajattelin, että mä teen samalla lailla kuin tähänkin asti. Herra, me kiitämme sinua. Herra, me ylistämme sinua. Niin hän katsoo sieltä lavalta ja sanoo, että Kari, niinpä näkyy. Että pidäksä mua vähän jotenkin, Kari, yksinkertaisena, että sun tarvii selittää minulle, mitä tapahtuu. Herra, minä kävelen, Herra, minä istun, Herra, minä seison, Herra, minä hymyilen, Herra, minä itken, Herra, minä teen sitä, Herra, minä teen tätä. Hän on läsnä ja hän näkee ja hän tietää, mitä me tehdään. Ja hänelle tarvitse niin kuin selittää, että Herra, minä syön puuroa aamuisin. Herra, minä nousen. Herra, minä hengitän. Herra, minulla on ruskeat silmät. Ja Herra, minä olen 1,76 metriä pitkä. Ja Herra, minulla on ruskea vyö. Ja Herra, minulla on sitä. Ja Herra, minulla on. Hän tietää ihan kaikki, mitä meidän elämässä on. Joten voit skipata 45% vähintään rukouselämästäsi. Selittäessä hänelle, että Herra, aurinko paistaa tänään. Herra, voi kukat on tänään. Herra, kiitos Herra. Hän odottaa sitä sydänten yhteyttä. Sydänten yhteyttä. Hän odottaa sitä ja rehellisyyttä meiltä. Ja yksi osa-alue, missä mä sanon, että me uskovat ollaan onnuttu pahasti, niin silloin kun kenkä puristaa ja on kiviä kengässä, niin halleluja, joo ei tässä mitään. Ihan kivasti menee. Mitä kuuluu? Hyvää. Tosi hyvää. Tietäisit vaan. Miksi pitää sanoa, että hyvää silloin, jos ei kuulu hyvää? Koska joku on opettanut meille maneerin, että kun me istumme sunnuntaina, niin tämä on seurakunta, täällä menee hyvin. Ja se opettaa kaikki ihmiset, jotka tulee sisälle siihen kulttuuriin, niin kaikki ihmiset ihan samaan. Jos sulla on ollut tänään paha päivä, viimeistään tuossa ovella peitä se ja valitse hymy. Ja sitten se hymy on hyvin pinnallinen ja sitten me ei edes puhuta tällaisesta asiasta kuin ahdistus. Ei ole ahdistusta, halleluja, kiitos Herralle. Emme uskalla edes mainita koko sanaa. Koska se tarkoittaa, jos meidän keskellämme olisi ahdistus, niin sehän tarkoittaa sitä, että me ollaan langettu pois uskosta. Että uskohenkinen kaveri sanoo, että ahdistus väistyy. On olemassa, täytyy muistaa, että on olemassa sellaista ahdistusta, minkä täytyykin käskeä väistymään.
On olemassa muun muassa Jeesus nuhteli myrskyä ja tuulta siellä veneessä. Muistatte? Vaikene ole hiljaa ja saman tien. Ja siinä oli kaverit, siis opetuslapset oli tosi ahdistuneita. Herra, etkö nää välitä, me hukumme! Jeesus nousi, että vaikene ole hiljaa ja myrsky asettu saman tien. On olemassa ahdistuksia, mille tulee puhua ja niille tulee käskeä lähteä. Olemassa vuoria, jolle Jeesus sanoi, että puhu vuorelle, älä vuoresta. Halleluja. Mutta sitten on olemassa myöskin sellaista, mistä tässä roomalaiskirjeessä puhutaan. Jaaha, tämmönenkin vaihe tuli minun elämässäni. Kiitos Herralle, että se pumpsahti pintaan. Ja Jeesus alkoi puhumaan, että Kari, mitä jos pikkusen höylättäisi tuota sydäntä, että siitä tulisi pehmeämpi. Halleluja! Mitä jos pikkusen muokattaisi sitä luonnetta? Niin. Mä sanon sulle salaisuuden. Jumalan kanssa luonnemuokkaus on täysin vapaaehtoista. Sen takia niin monet skippaa sen. Mutta jos haluat palvella häntä ja mennä hengessä eteenpäin ja kasvaa hengellisesti, niin sä et voi hypätä luonnekasvatuksen yli. Sisäinen muutos vetää puoleensa taivaallista voimaa. Sisäinen muutos, jalostuminen täällä sisällä, saa aikaiseksi muutosta myöskin ulkopuolella. Mutta ulkopuolinen muutos, omassa voimassa tehty panssari, defenssi, turvamuuri, saa aikaiseksi sen, että se rakennetaan suojelemaan muuttamatonta sisintä. Jumala haluaa kaiketi meidän elämältä, että kun me olemme hänen kanssaan ja me ymmärrämme tämän asian, halleluja, me ollaan päästy armoon. Me ollaan Kristuksen jaloja sotamiehiä, vanhurskaita, pyhiä Jumalan lapsia, halleluja, kiitos Herralle, että me kasvamme sillä paikalla niin pitkälle hänen kanssaan, että sitten kun tulee joku ahdistus tai tulee haaste tai nousee jotakin sellaista, että Kari hei, huomaatko sä, miten tässä osa-alueessa sun elämässä niin kannattaisi mennä vähän eteenpäin? Niin mä huomaisin ja tajuaisin ottaa kiitoksella vastaan sen. Se on, että kiitos Jeesus, halleluja. Nimittäin se muutos, minkä hän tekee meidän elämässä, sisimmässä, luonteessa. Mä sanon, tämä ei nyt vaikuta millään tavalla Jumalan armoitukseen, mikä on sun elämässä. Jumalan armoitus ja armolahjat, ne on armoa, niitä ei ansaita, eikä ne tule meidän elämämme yllä sen takia, että tämä nyt sopii tuon kaverin luonteeseen, niin annetaan tämmöinen lahja. Ne on armolahjaa ja mä oon huomannut, että se on monesti just päinvastoin. Mä voin sanoa omasta elämästäni, että sulle puhuu yksi sisäänpäin kääntyneimmistä ihmisistä, jonka Jeesus käänsi toisinpäin. Ei ollut minun luonteelle ollenkaan. Mä voin sanoa, että ala-asteella heti koulussa, jos piti pitää joku esitelmä tai jotakin muuta tämmöistä, niin minä en saanut sanaa suustani ja se oli niin kuin sisäänpäin kääntynyt introvertti. Älkää nyt mua pistäkö puhumaan, en minä osaa puhua ihmisten edessä yhtään mitään. Se ei todellakaan tämmöinen tehtävä, minkä mä oon Jumalalta saanut, niin sopinut mun luonteeseeni. Eikä se ollut, mä voin sanoa myöskin paljastaa sulle salaisuuden, minä olen entinen änkyttäjä. Samoin mulla oli paha lukihäiriö. Ei yhtään sopinut minulle semmoinen, että mene ja puhu kuin Lapin pappi. Että mene ja puhu ja paapata. Se ei ollenkaan sopinut mun luonteelleni, mutta Jumala otti ja antoi armolahjan, jonka kautta hän rupesi sitten muokkaamaan mun koko ihmistä. Halleluja, kiitos Herralle. Mutta se muokkaus ja luonteen kehitys, luonteen muokkaus, niin se on äärimmäisen tärkeää silloin, jos me aiotaan seistä koko matka. Jos me aiotaan seistä koko matka Herran kanssa, ei pientä pyrähdystä tai ei pelkästään sellaista, niin kuin, että muutamassa vuodessa väsytetään itsemme niin puhki, että sitten ei halua kuulla uskoasioista mitään enää. Se on niin kuin varma merkki siitä, että on painanut sielun voimassa. Jos väsyy sillä tavalla, se väsyttää. Hengen voimassa meneminen väsyttää, mutta se väsyttää ihan eri lailla.
Se on ihan erilaista ja silloin, jos sä menet Jumalan johdatuksessa ja ohjauksessa, niin hän järjestää myöskin mitä? Virvoittavien vetten tykö hän minut johdattaa. Halleluja! Viheriäisten niittyjen tykö hän minut johdattaa. Silloin, jos me ollaan johdatuksessa, niin hän vie meidät myöskin sinne välillä juomaan ja lepäämään ja ottamaan vastaan hänen hyvyyttänsä niin, että taas jaksaa mennä. Ongelma tässä kohtaa on se, että me monesti lipsahdetaan sitä johdatuksesta. Mutta kerskaaminen ahdistuksesta, montaa vanhurskalla kärsimystä, voitaisiin kääntää myös ahdistusta, mutta Herra vapauttaa hänet niistä kaikista. Halleluja! Me voitaisiin sanoa Jumalan lapsina tähän roomalaiskirjeen kohtaan, että meidän kerskauksemme ovat myös ahdistukset. Mutta halleluja, näin on, amen! Koska me tiedämme, että se ahdistus saa aikaiseksi kärsivällisyyttä, kärsivällisyys toivoa ja koettelemusten kestämistä ja koettelemusten kestäminen jälleen lisää toivoa. Toinen asia, ties kuinka mones asia, mutta tästä ahdistuksesta, kun se saa aikaiseksi meissä koettelemuksen kestämistä, kärsivällisyyttä ja sen kautta koettelemusten kestämistä. Mä sanon tässä ajassa, kouluttamaton ei kestä. Tässä ajassa, missä me nyt ollaan, niin ei kestä, jos ei ole antautunut sille vapaaehtoiselle luonnekehitykselle. Vapaaehtoiselle sisimmän muutokselle. Nyt mä puhun sulle, ystävä rakas, minä ihminen, joka on monta vuotta saarnannut sitä, että sä olet hengessä pyhä. Sä olet hengessä uusi luomus. Halleluja, kaikki on mahdollista sinulle. Taivas on auki, amen. Niin mä puhun, että ota, ystävä rakas, se sielu mukaan siihen muutokseen. Se on yhtä tärkeä osa-alue. Ihmisessä on 3 osaa, henki, sielu ja ruumis. Ja jokainen näistä osa-alueista, jos yksi voi huonosti, se vaikuttaa kaikkiin. Jos yksi voi hyvin, sekin vaikuttaa kaikkiin. Mutta Jumalan tahto on se, että pysyy koko meidän henkemme, sielumme ja ruumiimme nuhteettomana Herran Jeesuksen Kristuksen päivään saakka. Amen! Halleluja, hän kutsuu meitä myöskin sielun, joka on mieli, tahto ja tunteet, meidän persoonallisuutemme muutokseen. Tässä nyt äkkiä voisi ajatella, että hyvänen aika, että onko tässä nyt sitten ristiriita, että jos Jumala on minut luonut, niin minähän olen sitä, mitä Jumala on minut luonut. Ollaanko me sitä, miksi Jumala on meidät luonut? Mä uskallan väittää, että omalla kohdallani minä olen matkalla sitä kohti, miksi Jumala on minut tarkoittanut. Voin nimittäin sanoa todistus omasta elämästä, kun sain uskoon tulla, niin Jumala näytti siellä kokouksessa, missä mun elämä muuttui, niin hän näytti semmoisen, kuinka hänellä oli suora tie mun elämälleni. Kultainen keskitie mun elämälle, suora suunnitelma, mutta mun omat valinnat vei kauemmaksi kuin verisuonet siitä tiestä. Valinta toisensa perään. Täällä meni Jumalan tie, niin kuin keskikäytävä tästä näin. Mutta omat valinnat vei kauemmaksi ja kauemmaksi ja kauemmaksi. Ja sitten Jumala armostansa yhdisti ne tiet. Ja se mun vanhan elämä, se rutattiin semmoiseksi mytyksi, joka heitettiin semmoiseen romukoppaan, missä oli tuhansia muita samanlaisia. Mä ymmärsin, että mä oon saanut anteeksi. Ja mä pääsin takaisin siihen keskitielle, siihen Jumalan suunnitelmaan. Meidän persoonallisuuteen, siihen kuka sinä olet tänään, miten sinä käyttäydyt, miten sinä ajattelet, miten sinä puhut, niin siihen on vaikuttanut lukuisat muut asiat kuin Jumala. Sun elämässä aikana lukuisat muut asiat ovat vaikuttaneet. Osa niistä on voinut olla Jumalasta, mutta osa niistä on tullut ihan toisesta vastapäästä. Sen takia Jumalan lapsena, niin meidän kehitys, meidän sielullinen kehitys, Jumalan lapsena sielullinen kasvu, eheytyminen on sitä, että me kasvetaan irti siitä vihollisen puheesta, irti siitä valheminäkuvasta, irti siitä rikkoutuneesta Jumalan kuvaan, siihen hänen ehjäänsä, hänen suunnitelmaansa ja siihen, mitä hän on tarkoittanut meidän elämälle. Sitä on uskossa kasvaminen. Kun tiesithän sä sen, että kun sä tulit uskoon, niin sä oot hengestä 100% pyhä. Se ei pyhity, se on yhtä pyhä kuin Jeesus. Ei henki enää pyhity. Halleluja, sitten kun sä pääset taivaan kotiin, kun me päästään perille täältä, niin me huomataan, että sama henki oli meidän kanssa täällä maailmassa jo. Henki ei muuttunut yhtään, mutta meidän sielu muuttuu siinä matkan varrella.
Halleluja. Ja tämä persoonallisuuden muokkaaminen, mitä Jumala haluaa tarjoaa omille lapsillensa lahjana, se on täysin vapaaehtoista. Ei hän tee sitä kenellekään väkisin. Että jos nyt mun omassa luonteessani on vaikka äkkipikaisuus. Kuinka moni on ollut äkkipikainen joskus? Ei uskalla sanoa. Kyllä joku on ollut äkkipikainen. Minäkin olen ollut äkkipikainen ja osittain olen edelleenkin, kun oikeasta paikasta kutitetaan. Kyllä minä tiedän sen, että Jeesus opetti meille, että jos joku lyö sinua toiselle poskelle, niin käännä toinen poski. Eikö opettanutkin? Halleluja! Mutta annas olla, että varsinkin jos mä oon leikkikentällä omien lasten kanssa, mulla on 4 omaa lasta ja 1 semmoinen, joka ei ole oma, mutta asuu silti meillä. Jos mä oon leikkikentällä niiden kanssa ja joku hyökkää mun lasten kimppuun ja lyö heitä vaikka poskelle, niin voitte olla ihan 100 varmoja, että minä ryntään sieltä aitojen yli ja heitän sen kaverin ketoon, väännän sen Nelsonin sinne ja kysyn, että mikä jamppa sinä oot, kun käyt mun lasteni. En varmana me kääntään toista poskea. Sen verran löytyy semmoista luontoa täältä, ihmisen luontoa. Mä ihan suoraan myönnän sen sulle. Mutta se temperamentti esimerkiksi. Silloin kun se on vihollisen ohjaamaa tai se saa ärsykkeensä jostain sellaisesta, mikä ei ole Jumalan tahdon mukaista, niin se temperamentti, mitä se tekee sinulle, aiheuttaa sinulle vaikeuksia. Esimerkiksi Paavali. Sinä valkeaksi kalkittu hauta, niin heti tuli. Äkkipikainen luonne, temperamentti, silloin jos ei se ole Jumalan ohjauksessa, temperamentti, semmoinen jalostumaton sielun temperamentti. Ja ajattele Jumalan näkökulmasta sitä. Hän katsoo, voi että nyt tuo Kari, taas se päästi tuon. Nyt se suuttua tussahti tossa kohtaa ja sanoi ilkeästi, taikka toimi äkkipikaisesti, tai suuttu kerta kaikkiaan leimahti oikein siinä. Niin Jumala katsoo, voi. Että tulisitko Kari tänne, niin muutetaan vähän tätä asiaa. Kari sanoo, silloin kun hän on tulistunut, niin ei varmasti muuteta. Minä olen just semmoinen, tämmöinen mä oon aina ollut ja tästä pidetään kiinni. No Herra sanoo, voi että, no pidä sitten. Sitten jos mä suostun, kun hän sanoi, että tulisitko tänne, niin muutetaan sitä vähän sitä asiaa. Niin sitten jos mä suostun, niin mä saan huomata omassa elämästä, nyt hän hioo sen jonkun särmän, mikä aina tarttuu kiinni ja mikä nosti minussa temperamentti, niin hän hioo sen pois. Ja kun se hiottiin pois, niin mä löydän itseni samanlaisessa tilanteessa kuin ennen pärähti ja temperamentti nousi, niin mä löydänkin itseni kerta kaikkiaan. Että minustahan virtaa se, että Herra anna hänelle anteeksi, sillä hän ei tiedä, mitä hän tekee. Voi kerta kaikkiaan semmoisen tilanteen jälkeen, niin mitä sulle itsellesi tapahtuu, kun sä hoksaat tänne? Oi vau, kerta kaikkiaan, tuntuupa hyvältä. Se tuntuu ihan kamalalta, jos tulee tappelu jonkun kanssa, eikö niin? Ja varsinkin jos uskova on oikein herkkä omatunto, niin se tuntuu pahalta, kuin jos on riidellyt jonkun kanssa. Tai jos on sanonut pahasti, niin se tuntuu pahalta. Jumala haluaa säästää meidät tältä pahalta ololta. Sen takia hän kutsuu luonnemuokkaukseen. Halleluja, minua, että minun temperamenttini käsitellään, että kun se tilanne tulee, missä mä aikaisemmin olen pärähtänyt kiukkuun, niin mä en pärähdäkään enää. Ja mä pystyn käsittelemään sen tilanteen toisella tavalla, ja minä itse voin paljon paremmin. Ja sitten kun tätä saa kokea tässä vapaaehtoisessa luonnemuokkauksessa, kun tämmöisen saa kokea, niin tiedättekö te mitä ihminen rupeaa tekemään? Haluamaan lisää sitä samaa luonnemuokkausta. Halleluja. Ja missä Jumala tämän luonteen muokkaa? Niin yksi isoja mahdollisuuksia on silloin, kun joku asia ahdistaa. Miksi joku asia ahdistaa, niin mä palaan siihen, mistä mä aloitin tämän puheeni. Isoimmilta osin se ahdistaa just sen takia, koska minä olen nelisnurkkainen ja se reikä olisi pyöreä, mistä pitäisi mennä. Ahdistus johtuu siitä, että särmä on tiellä. Ja sitten kun Jumala saa sen särmän pois, niin sitten mentiin, että lumpsis siitä oikeanlaisesta reiästä sisälle. Meidän kerskaukseksi voi tulla ne ahdistukset, mitkä Jumala kääntää meidän hyväksemme, jossa hän muokkaa meidät ja ottaa sen hyödyn, mitä niistä voi olla.
yksi yrittäjä Tampereen Saalemista, niin hän sanoi tämmöisen lauseen. Silloin kun meidän yrityksemme meni konkurssiin, niin minä luulin, että se oli maailmanloppu. Mutta sitten minä huomasin, että Jumalan kanssa konkurssikin on pelkkä kurssi. Halleluja! Kiitos Herralle. Ja hän sai siitä uuden alun. Ja kun hän sai sen uuden alun, niin hän meni sen Herran kanssa läpi, niin hänestä tuli vielä parempi ja menestyneempi yrittäjä. Halleluja! Kuinka me voimme päästä siihen tilanteeseen, että me huomataan tämä asia? Kriisi. Kuinka moni haluaa nähdä ihmeitä elämässä? Halleluja. Mä oon elänyt sellaista elämää, missä on tapahtunut, voi sanoa, että verrattain ihan mukava määrä kaikenlaista ihmettä. Kaikenlaisia siis ihmeeksi luokiteltavia asioita, että Jumalan vastaus vaan yhtäkkiä tulee jostakin johonkin tilanteeseen. Niin tämmöisiä ihmeitä. Mutta ystävät, mä sanon sulle tämmöisen, että tiedättekö te mikä on ihmekolikon toinen puoli? Että kun on se kolikko, mikä heitetään ilmaa, toisella puolella lukee ihme, niin toisella puolella lukee kriisi. Että jos sä rukoilet elämää, vie minua ihmeestä ihmeeseen, niin toisella puolen kolikkoa lukee, niin Kari, niitä ihmeitä tarvitaan kriisissä. Niin. Tilanne, jossa sinä tarvit Jumalan ihmettä, niin on melkein aina sellainen, josta sä et itse selviä. Se vie sut inhimillisesti äärirajoille. Sä et ymmärrä, mitä tässä tulisi. Herra, jos et sinä ilmesty, niin tää on nyt ohi. Herra, jos et sinä ilmesty, se on kriisi. Eli ihmeestä ihmeeseen leikkisästi sanottuna on kriisistä kriisiin. Että se ei ole mitään niin kuin helppoa elämää, jos sä aiot elää ihmeestä, niin mä sanon sulle, ja ihmeissä, niin mä sanon sulle, että ensimmäinen juttu, mitä teet ennen kuin lähdet liikkeelle, niin varmistu siitä, että se on Herra, joka sua kutsuu. Halleluja. Nimittäin silloin, jos hän kutsuu sinut, niin silloin hän antaa myös voiman niiden ihmeitä tarvittavien hetkien keskelle. Halleluja. Ihmeestä ihmeeseen, tässä mielessä, kun me saadaan oikea näkökulma näihin asioihin, niin sä voit varmasti luottaa siihen, halleluja, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Halleluja, niiden, jotka ovat hänen aivoituksensa mukaan kutsutut. Tämä on muuten yksi väärinkäytetympiä Raamatun jakeita, mitä maailmassa on. Kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastaa, ja sitten jätetään se loppujae sanomatta. Ja tämä vedetään semmoiseksi verhoksi sellaisessa tilanteessa, missä itse ollaan mokattu. Siis lähdin ajamaan polkupyörällä liian kovaa, kaadun ja tuli asfaltti ihottumaan. Ja sitten minä vedän peitokseni sen, että no kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Tai toinen vaihtoehto on se, että jos minä ryyppään Coca-Colaa joka ilta 1,5 litran pullollisen ja siitä tulee sokeritauti. No, kaikki yhdessä vaikuttaa. Herra on nyt antanut minulle tämmöisen sokeritaudin. Ei ole kuin Coca-Cola. Sillä on Herralla mitään tekemistä sen kanssa, vaan se on ihmisen oma käyttäytyminen, mikä ajoo hänet siihen tilanteeseen. Ei tämmöiset vaikuta meidän parhaaksi. Vaan silloin Jumala on sitoutunut, kun me pidämme huolen siitä, että olemme hänen aivoituksissaan, hänen kutsussaan, nöyrällä sydämellä, kuljemme hänen edessään, niin silloin hän on sitoutunut kääntämään tuli mitä tuli, niin voitoksi sinun elämässäsi. Tuli mitä tuli sitten mistä tuutista tahansa, kun sä vaellat oikealla sydämellä Herran edessä, niin hän kääntää sen voitoksi, amen. Ja siinä kun menee riittävän pitkään siinä voitosta voittoon, ihmeestä ihmeeseen, kriisistä kriisiin, niin Herra saa jopa sen kriisin keskellä kiitoksen tulemaan meidän suustamme. Kiitos Herra, että sinä tiedät missä mennään. Minä en tiedä ja niskavilloissa tuntuu. On hirvittävä päivä, mutta kiitos Herra, että sinä hallitset ja sinä olet kaiken yläpuolella. Amen. Silloin mä sanon, että tämä meidän uskoelämä ottaa semmoisen vahvan ruisleipäaskeleen eteenpäin. Päästään niin kuin kermavaahdosta syvemmälle. Ruisleipä on sitä syö, tai varsinkin tämmöinen oikein kunnon myslileipä. Niin se on semmoista, että kun sä syöt, niin se muuttuu heti energiaksi ja tulee käsivarsiin voimaksi. Kermavaahto muuttuu läskiksi. Joku sanoikin näin, että ei liha pyhity, se pöhöttyy.
Ei ihmisen lihaa mihinkään pyhity. Sen takia se piti naulita ristille Kristuksen kanssa. Eikä me olla enää lihan vallassa, vaan me ollaan uusi luomus. Me ollaan hengessä ja nyt meidän sieluelämämme tulisi saada ohjeensa ja kaiken voimansa hänestä. Uudesta elämästä, halleluja. Ja opetella siihen alkuperäiseen kuvaan, mikä Jumala on tarkoittanut meidän elämää olemaan alusta asti. No tässä matkalla ne ahdistukset. Kun sä seuraavan kerran löydät itsesi ahdistuksen keskeltä, niin muistuta itseäsi tästä, mitä Kari julisti täällä tänään. Jokaisessa ahdistuksessa piilee mahdollisuus, että Jumala, halleluja, minkä voiton sinä tästä tuot? No taas nyt ahdistaa. Ollaan menossa siis suurempaan vapauteen. Halleluja, kiitos Herralle. Suurempaan voittoon hänessä, amen. Mitä siellä Paavali kirjoittaa? Tämä hetken kestävä, kevyt ahdistuksemme ei ole edes verrattavissa siihen kirkkauteen, joka ilmestyy hänen pyhissänsä. Halleluja! Ei ole edes verrattavissa siihen kirkkauteen. Ja mä en henkilökohtaisesti tykkään näistä puheista, missä puhutaan, että me maksamme hintaa. Meidän hinnanmaksut on niin laimeita verrattuna siihen hintaan, mikä Jeesus maksoi meidän puolestamme. Mutta silti me saamme oma osamme siitä asiasta. Ja tämä on juuri se osa, mistä Paavali sanoi, että mikä vielä puuttuu Kristuksen ahdistuksesta. Sen minä täytän seurakunnan hyväksi, halleluja. Sen minä täytän, siihen minä suostun, siihen minä nöyryn, sen minä otan vastaan Herralta. Ei niin, että nyt tulee Herra heittelee taivaasta ahdistuksia, vaan ne johtuu isoimmalta osin nimenomaan just siitä, että minä olen keskeneräinen. Maailma on syntiin langenneessa tilassa ja minun keskeneräisyyteni törmää syntiin langenneen tilan kanssa ja sitten alkoi ahdistamaan. Halleluja, niin Herra vie siitä ahdistuksesta voitolle, amen. Ja muuttaa minun keskeneräisyyttäni eteenpäin. Vai huomaatko Jeesuksen elämästä, että hän olisi kovasti ahdistanut? Jos sä seuraat hänen elämänsä, oli yksi tilanne. Getsemane. Öljypuristin. Suomeksi Getsemane. Öljypuristin. Jossa koko maailman syntitaakka laitettiin hänen hartioillensa. Ja silloin hän rukoili ihmisen poikana siellä. Hän rukoili, että hei, minä otan tämän, minä juon tämän maljan, mutta menköön se ohitse, mutta jos se on sinun tahtosi, niin minä sen otan. Hän rukoili ja hän hikoili verta siellä. Hän kävi läpi suurimman ahdistuksen ja taakan, mitä varten, että hän voisi vapauttaa sinut ja minut mistä tahansa ahdistuksesta, halleluja. Hän otti päällensä, hän rukoili siellä Getsemanessa ja silloin oli ahdistus hänen yllänsä. Ja silloin oli maailman kaikkeuden suurimmat, pimeimmät voimat saartoivat hänet ja piirittivät ja menivät hänen yllensä. Ja hän otti täydellisen voiton. Maailman kaikkeuden, koko ihmiskunnan historian suurimmasta ahdistavasta hetkestä Jumala käänsi koko historian suurimman voiton. Halleluja! Silloin kun tämä henkilö, Jeesus Kristus, hän oli samaan aikaan ihminen ja Jumala. Kun hän meni sen ahdistuksen läpi oikealla sydämellä Jumalan edessä. Oikealla sydämellä. Siihen Jumala kutsuu myös omiansa, kun sä säilytät sen sydämen tilan kaikissa elämän haasteissa. Mä uskon, että mä oon puhunut vähintäänkin riittävästi taas. Rehellisyys on sitä, mitä Jumala odottaa. Jos susta tuntuu pahalta, niin ei hän odota sulta mitään ylistyskonserttia hänen edessään ennen kuin sä voit mennä hänen luoksensa. Hän odottaa, että sä puhut sydämestä sun tunteet ulos ja sä puhut sen, miltä sinusta näyttää ja jaat sen ahdistuksen hänen kanssansa. Samoin meidän pitäisi pystyä katsomaan rehellisesti myöskin seurakunnan tilaa. Mutta se lähtee ensin, niin kuin Jeesus opetti, että kuinka sä voit ottaa roskan toisen silmästä, jos se hirsi töröttää siinä omassa silmässä. Se lähtee siitä, että se on ensin se asia niin kuin selvä täällä. Ja sitten meidän tulisi katsoa rehellisesti myöskin seurakunnan tilaa.
puhutaan valtavasta herätyksestä. 2 ihmistä tulee uskoon. Meillä on herätys, halleluja! Että. Itse asiassa mä uskon näin, että herätys on sitä, että uskovat herätetään talviunilta. Niin, uskovat pääsee ensin sille paikalle, missä meidän pitäisi olla. Se on ihan utopiaa ajatella, että ihmiset jonkun maagisen voiman vetävänä tulisivat tänne meidän temppeliin ja antaisivat elämänsä Jeesukselle keskelle semmoista penseetä, puolivillasta tilaa, missä niin kuin Ylivainio sanoi aikanansa, että kyllä se on, rakkaat ystävät, niin, että jos joku on tulessa syntynyt, se ei voi savussa kasvaa. Ja se on just näin. Jos ihminen on syntynyt tulen keskelle, niin tarvitaan niitä henkilöitä kasvattamaan häntä, jotka on tulessa. Ja jos me odotetaan kansallista heräämistä tässä maassa, niin rehellisesti sanottuna kipein tarve, mikä on tänä päivänä Suomen Sionissa, niin tarvitaan Pyhän Hengen alkuperäistä tulta seurakuntaa uskovien keskelle. Alkuperäistä tulta, joka polttaa ylimääräisen moskan ja mammona himot pois meidän elämästä. Amen. Alkuperäistä tulta, joka vierittää sukat jalassa ja ihmiset syttyy ja alkaa palvoa Jeesusta maanantaista sunnuntaihin. Amen. Anteeksi, kun innostun vähän, mutta sellaista tämä on. Pyhän Hengen tuli on sitä varten annettu meille, että seurakunta pysyy puhtaana, pysyy lujana uskossa ja odottaa Herran paluuta. Halleluja. Herra sanoi jopa juutalaisille, että te ette näe minua ennen kuin te sanotte, että Baruch haba b'shem Adonai. Ennen kuin te sanotte, että siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen ja tulee Herra Jeesus. Ei hän tule ottamaan maan päältä sellaista puolivillasta, flegmaattista seurakuntaa. En mä oikein tahtoisi tulla. Menkää Herranen ilo, en mä tykkää. Mä oon ennemmin täällä jo mun mökilläni tai mä oon ennemmin täällä mun jutuissani tai en mä oikein jaksaisi. Hän tulee hakemaan halukkaan, intohimoa täynnä, tulessa olevan morsian, joka palvoo häntä hengessä ja totuudessa. Halleluja! Ja sitä me tarvitaan Suomen Sionissa, alkuperäistä tulta, ja se herätys lähtee sinusta ja minusta seurakunnan keskeltä, amen. Rehellisyys on sitä, että me katsotaan ja nähdään se, että tällä hetkellä ihan pikkusen pihisee, mutta lisää on tulossa, jos jano kasvaa, halleluja. Muutama ihminen siellä täällä antaa elämänsä Jeesukselle ja ihan just sen takia, koska heitä menee kalastamaan joku sellainen, jolla on pienet liekit mukanansa, halleluja. Mä sanon, kukaan ei tule uskoon ilman sitä tulta. Eikä kukaan siis ainakaan kasva hengellisesti ilman sitä tulta. Ja seurakunta, miksi ihmiset eivät tule kokoukseen, niin se johtuu siitä, miksi seurakunnat ja kirkot ja muut ammottaa tyhjyyttänsä, niin se johtuu siitä, että alkuperäinen tuli puuttuu meidän keskeltä. Kansa tulee, kun syttyy tuli. Halleluja! Kaikki haluaa lämmitellä. Tämän kylmän maailman keskellä kaikki tarvitsee sitä tulta. Ja herätys on sitä, että uskovat palaa takaisin. Niin kuin Israelin kansan historia todistaa, joka kerta kun kansa palasi takaisin Jumalan luokse, niin kansa alkoi menestyä. Halleluja! Mutta joka kerta kun mentiin kauemmaksi ja pystytettiin epäjumalia, niin eipä ollut tulta leirissä. Eikä Jumalan läsnäolo ja lopputulos oli karmea. Sen takia Mooses rukoili jo aikanaan sitä, että Herra, jos et sinä ole leirissä, jos et sinä ole mukana tässä, jos et sinä ole meidän kanssamme, niin surmaa minutkin mieluummin. Haluan mennä tämän kansan kanssa ilman Herraa mihinkään. Smith Wigglesworth sanoi aikanansa, hän on ennemmin Jeesuksen ja 5 ihmisen kanssa ja Pyhän Hengen tulessa kuin 5000 ihmisen kanssa ilman Jeesusta. Että häntä ei kiinnosta montako tulee kokoukseen, kunhan joka ainut, joka tulee, niin syttyy pyhästä tulesta ja saa jotakin kotiin vietäväksi. Amen. Missä on ne Moosekset, ne kansanjohtajat? Missä on ne julistajat ja pastorit, ylistäjät, jotka on hengen tulessa tänä päivänä? Todellista janoa ja kaipuuta. Herätys on sitä, että seurakunta herätetään talviunilta. Halleluja. Pois siitä yleisesti hyväksytty penseyden tila. Yleisesti hyväksytty penseyden tila, johon puoli porukkaa huutaa aamen. Sitten me ollaan määritelty sunnuntaisin tähän ja tähän aikaan me kokoonnumme ja meidän kokouksemme kestää 1:45.
josta 17 minuuttia menee, kun meillä on 3 laulua. Sitten meillä on terveiset Ukrainasta. Ja sen jälkeen meillä on tämä ja tämä. Ja sitten meillä on lopussa osio, noin 3,5 minuuttia, jossa Pyhä Henki saa ilmestyä, jos haluaa. Ja saarnat on niin kuin uutistoimitusta. Viime yönä 6-kerroksisen savupippuhormiin oli juuttunut pöllö. Loppujen lopuksi pöllö lähti iloisesti lentoon. Sitten meillä on sellainen sisäoppilaitos, että kaikki kaverit koulutetaan samassa koulussa. Sitten ne valmistuu, ne on kaikki samannäköisiä ja samankuuloisia, joka jamppa pitää saman saarnan. Ja ihmetellään, että kansa ei mene eteenpäin. Ei ole mitään persoonallisuutta enää. Pitää näyttää samalta kuin pastori näyttää. Kun pastori nostaa kätensä, niin minäkin nostan käteni. Anteeksi nyt, kun mä oon rehellinen. Mutta Suomen Sion me tarvitaan rehellistä puhetta. Me tarvitaan rehellistä otetta asioihin. Me tarvitaan, meidän tulee katsoa sisällemme ja omaan seurakuntaan. Onko täällä tulta? Onko meillä Pyhän Hengen voima? Onko ihmiset sillä paikalla, mihinkä Jumala on heidät tarkoittanut? Jos ihmiset löytää sen paikan, mihinkä Jumala on heidät tarkoittanut, siihen tulee voitelu. Siihen tulee Pyhän Hengen läsnäolo, siihen tulee alkuperäistä tulta. Halleluja, sitä me tarvitaan. Ja se on kipein tarve tällä hetkellä. Rehellinen omaa tilansa kohtaan ja rehellinen seurakunnan tilaa kohtaan. Jos me halutaan päästä eteenpäin, niin täytyy ensin kohdata rehellisesti se tila, missä nyt ollaan. Tällä hetkellä Suomen seurakunnassa meillä täällä, anteeksi nyt vaan, kun mun ei kyllä pitäisi pyydellä anteeksi ollenkaan tätä, mitä mä nyt sanon sulle. Meillä on semmoinen kummallinen mikstuura vaikuttaa siellä. Semmoinen siis sekoitusmaailmallisuus seurakunta. Semmoista, me ollaan kaikki, all you need is love. Että semmoinen kummallinen semmoinen yhteisvaikutus siellä, missä kaikki on ihan hyvää ja kaikki on, voi hyvänä aika onpa, ke lillutaan tässä ja keinutaan tässä. Kun Herra sanoo, että kaikki ei ole ihan hyvin. Sitten me opetellaan sanomaan, joo, hyvää kuuluu. Onko seurakunnassa ollut liikettä? Hyvin menee. Onko seurakuntaan tullut uusia jäseniä? No ei 15 vuoteen, mutta hyvin menee. Sitten puhutaan seurakunnan luontaisesta kasvusta. Ja seurakunnan luontainen kasvu on sitä, että mennään naimisiin ja saadaan lapsia. Veljet. Luontainen kasvu. Perustetaan suuret perheet. Alle, jos ei muuten ihmisiä tule uskoon, niin kasvatetaan heidät uskoon. Amen. Ihan kuin Lutteria aikana. Amen. Ei, se Lutteri sai hyviä, valtavia, hienoja ilmestyksiä. Se on yksin uskosta, yksin armosta, yksin Jeesuksen Kristuksen tähden. Halleluja. Mutta ystävät rakkaat, jos Jumalan läsnäolo uupuu leiristä, niin teet sitä taikka tätä. Ei auta strategiat, eikä auta palaverit, ei auta komiteat, eikä auta sanomalehdet. Eikä mikään muukaan semmoinen. Jos Jumalan läsnäolo puuttuu, niin me ollaan menetetty peli. Mutta jos Jumalan läsnäolo on leirissä alkuperäistä tulta meidän keskellämme, niin silloin me kasvetaan. Silloin me mennään eteenpäin. Ja nyt ystävä, jos sulla pikkusenkin palaa, niin ei muuta kuin annat Pyhän Hengen puhaltaa siihen liekkiin. Annat hänen puhaltaa, että syntyy roihu, halleluja. Totta kai mä koko julistukseni tänään puhunut sitä, että mä ymmärrän, että ihmisillä on erilaisia elämäntilanteita. Ja on äärimmäisen tärkeää, että meidän sielu pysyy siinä mukana, mutta se rehellisyys on sitä, että mä katson, Herra, olenko minä sillä paikalla, missä mun pitäisi olla. Herra, minä on nyt, tänään näyttää tältä, tänään tuntuu tältä ja tänään näyttää ympärillä tältä, mutta Herra, sinä olet luvannut ja minä roikun kiinni siinä lupauksessa ja minä uskon, että sinä pystyt voittamaan tämän tilanteen, amen. Ja ojentaudun uskossa suuren Jumalan kanssa. Ja oma osa on pienempi päivä päivältä. Ja Herran osa suurempi ja suurempi. Rehellisesti seurakunnan tilaa. Ja että sinä ja minä voimme sitä ruveta katsomaan, saatikka sitten arvioimaan. Niin se vaatii sen, että mä rehellisesti kohtaan ensin oman tilani täällä. Ja se lähtee liikkeelle yksilöistä. Se on hirvittävän helppoa löytää aina vikaa jostakusta toisesta. Se on se helpompi tie aina osoittaa tonne taikka tonne. Herra, kun tuokin ymmärtäisi, niin sitten tulisi jotakin. Herra, kun tuokin ymmärtäisi, niin sitten tulisi jotakin. Se on niin, että Herra, kun minäkin ymmärtäisin, niin sitten tulisi jotakin.
Sitten kun minäkin voisin ottaa vastaan, niin sitten tulisi jotakin. Suomen Sion tarvitsee Pyhän Hengen tulta, alkuperäistä voimaa, alkuperäistä kirkkautta, alkuperäistä ylösnousemuselämää. Sellaista, missä rehellisesti uskalletaan ilman sunnuntai-naamareita olla sitä, mitä ollaan, ja kohdataan itsemme ja toinen toisemme siltä paikalta, missä oikeasti ollaan, ja sitten Pyhä Henki pystyy viedä meitä eteenpäin. Vai kuinka moni meistä on syntynyt äitinsä kohdusta esimerkiksi auton rattiin? Liikenteeseen ajelemaan, ei yksikään. Siihen kasvetaan, siihen käydään autokoulut matkalla, siihen mennään ihan samalla tavalla hengellisesti, niin et sä voi hypätä katolle. Sinne mennään tikkaita Herran kanssa. Halleluja. Sinne mennään sen muutoksen kautta ja kaikista parasta on se, että se meidän hengellinen elämä on tasapainossa hengen, sielun ja jopa meidän kehoalueella. Halleluja, tasapainossa. Kasvetaan tasapainossa. Silloin kun sä kasvat tasapainossa, niin silloin se muutos on pysyvää ja se hedelmä on pysyvää ja Jumalan työ sun elämässä on pysyvää. Kiitos Herra, että tässä seurakunnassa saa palaa sinun tulesi. Kiitos Pyhä Henki, että annat virrata väkevästi Suomen Sionissa. Tässä me käymme rukoilemaan ensin itsemme puolesta. Sytytä minut, muuta minut. Sytytä meidät, Herra, muuta meidät. Kiitos alkuperäistä tulesta, Pyhän Hengen läsnäolosta meidän keskellämme. Joo, brescia kateri de kendia. Anna voitelun virrata, Pyhä Henki. Jeesuksen nimessä sytytä vaan. Anna virrata, Herra. Kiitos Herra, nyt ystävät noustaan ylös kaikki tässä huoneessa. Kunnioitetaan Jumalaa. Ja nyt voit alkaa kiittämään Jeesusta. Ala kiittämään Jeesusta. Avaa sydämesi. Kiitos Herra, kunnia sinulle. Jeesuksen nimessä me käymme ensin yksilöinä sinun eteesi juuri nyt. Ja pyydämme Herra tällaisena kuin olemme. Tämän päivän haasteiden keskeltä. Tämän päivän perhe-elämän keskeltä. Me pyydämme Herra, puutu sinä. Muuta sinä. Tule sinä suureksi Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että me saadaan tulla rehellisesti siltä paikalta, missä me just nyt ollaan. Uskoen siihen, että sinä teit meistä pyhät. Sinä teit meistä vanhurskaat. Sinä teit meistä uuden luomuksen. Anna sen tulla ilmi meidän elämässämme. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja, että rehellisesti tällä paikalla tulemme sinun eteesi tämmöisenä. Kiitos Jeesus, että me kelpaamme armosi tähden. Yksin sinun veresi tähden. Halleluja, Pyhä Henki. Yksin Jeesuksen veren tähden. Yksin Jeesuksen uhrin tähden. Oi kiitos Herra, mitä teet. Anna virrata vaan Herra. Anna virrata Pyhä Henki. Anna virrata Jeesus. Kiitos Herra, kunnia sinulle. Kiitos, että sytytät meidän sydämemme. Ja nyt me käymme yhdessä, voit kohottaa kätesi. Ja käymme yhdessä rukoilemaan Suomen Sionin puolesta. Jeesuksen nimessä nostamme tämän maan. Nostamme hallituksen. Nostamme Herra Suomen kansan, uskovia ystäviä sinun eteesi, seurakunnat sinun eteesi, jokainen pastori julistaja, jokainen vanhemmistoveli ja seurakuntapalvelijat Jeesuksen nimessä. Nyt ystävät, siunataan heitä. Siunataan ja pyydetään sitä, että alkuperäistä tulta, Pyhän Hengen voitelua ja voima alkaa virrata tässä maassa. Oi Jeesus, sinun tulesi alttarille. Oi Jeesus, sinun läsnäolosi leirissä. Oi Herra, tuo herätys uskovien keskelle. Herätä meidät. Kiitos Herra, kunnia sinulle. Anna virrata Pyhä Henki. Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että voimme rehellisesti katsoa Jeesuksen nimessä.